tarvitse itse kaikki laittaa. Aina pitää itse. Sielläkö se oli laukasin sieltä? Mitä se oikeaa? Siinä on oikea laukasin. Ai ja tosiaan, jos sit koko mahdollisuutta katosi varissa. Sen jälkeen sitten normaali toimet tiputtelet täällä portilta sillä tavalla 300 metrin tasa tähän kerhon päälle. Maantuulessa huiput on 4 metriä ja keskipuulisimmista 2 metriä sekunnissa. Ei tule hirveästi. Tästä myötätuuliosa tuonne vanha Iisin luokse, jossa tuo punakeltainen kohti, jota varmaan tiedättekin hyvin. Siitä sitten tuonne Porin kulmalle perusosa. Ja sitten tuulipussin mukaan, pikkasen näkyy kääntelevän tuo tuuli, niin sitten tuota finaali tänne vastasseen. Jos korkeus ei rupea tippumaan siinä, niin sitten mutkittelette. Aina sillä tavalla voitte mutkitella, että siihen 50 metriä asti finaalissa, ja sitten kun 50 on korkeutta enää, niin sitten viimeistään käytetään ihan suoraan ajatus. Thank you.
Nopein sattuu silmiin, kun pitää toista silmää pitää kiinni. Ei tästä voi nähdä muuten.